missä uudet avatarit pääsee harjoittelemaan. Tämä on suuri hiekkalaatikko. Hiekkalaatikot on tärkeitä paikkoja sitä varten, että monet asiat, joita meillä on tuolla meidän inventorissa, on sellaisia, että ennen kuin me voidaan ottaa ne käyttöön, ne vaatii rakentamisoikeuksia. Vaikka ei me oltaisi taloja tekemässä tänne, niin ollaan kuitenkin rakentamassa joku esine vähäksi aikaa käyttöön. Ja se ei ole mahdollista yleisillä maa-alueilla. Eli sitä varten tarvitaan hiekkalaatikkoja, joissa saa vapaasti rakennella. Ja tämä EduFinlandin hiekkalaatikko me kokoonnuttiin tänne sitä varten, että tarkoituksena olisi lähteä lyhyelle taksimatkalle täältä hiekkalaatikkoalueelta sellaiseen paikkaan, jossa on ilmoitustaulu, mistä pääsee kätevästi liikkumaan näiden eri oppilaitosten välillä, jotka sijaitsee siellä EduFinland saaristossa. Ja tässä on nyt Tarmon alus on jo valmiina. Mä kohta isken oman alukseni kanssa tähän ja varoitan jo, että ne, jotka tulee mun kyytiin, niin siinä saattaa käydä huonosti. Mä oon uskomattoman kehno kuski. Täällä on välillä semmoisia lentokieltoalueita, että sellaiselle kun päätyy vahingossa ton vempaimensa kanssa, niin se ottaa ja tömähtää alas. Ja sitten löytää itsensä jostain järven pohjasta ja pahimmassa tapauksessa joutuu kirjautumaan ulos koko Second Lifeista ennen kuin pääsee takaisin. Toinen, mitä minulta jäi kysymättä oikeastaan, Tarmo, että miten sillä oikeasti kuuluisi laskeutua? Niin se oikea laskeutuminen, hetkinen, minne tuo mun taksi lähti nyt valumaan, joku potkii sitä. Oikeasti, eikä se muuta, että laskeutuu vaan alas ihan niin kuin lentäen, eli page down-napilla laskee maahan. Ja käytännössä se on helpointa saada ihmiset sieltä ulos sitten silleen, että sen vaan deletoi sen koko taksin alta, niin sitten ihmiset on siinä, missä ovat. Joo, nimittäin mä itse yritin päästä pois sieltä taksista ja se pupu ei auennut ollenkaan, niin mä huomasin, että kävelemällä sinne taksin takaosaan, niin mä onnistuin pääsemään ulos sieltä, mutta muuten en. Eli mä koitan nyt kokeilla Tarmon antamaa neuvoa, että vedetään taksin tieltä pois, että putoatte. Se on noin 22 metrin korkeuteen, kun se mun oli mahdollista se laskea, että siinä ei kovin pitkä pudotus tule siitä. Onko Katariina nyt päässyt jo tänne hiekkalaatikkoon? Joo. Hyvä. Okei. Okay. Eli näin ollen nyt maaselkä tässä hidastelee. Tee sinne toinen taksi, ja sitten vaan klikkaatte hieman oikean napilla sitä jompaakumpaa taksia, ja sieltä sitten ride-vaihtoehto löytyy, tai sit here, tai mikä se onkaan, että pääsette kyytiin. Mä hyppään niitä, hetkinen. Onko sulle käynyt tälleen koskaan, että noi kaikki haluaa ottaa multa kuskin? Joo, mä en tiedä mikä tässä on, mäkään saa tätä liikkeelle tätä peliä. Juh, se on se oikea vaihtoehto. No niin. Onko kaikki päässyt istumaan johonkin vempaineen? Joko mulle takaisin? Ei on löppöä, joo, ei liiku. Mä poistan ja rakennan uuden taas. Eihän tässä tule mitään. Mä koitan, että jos tää mun omainen lähtisi lentoon, jos ei lähde lentoon. Mä kokeilen vihreillä, jos tää toimii paremmin. No niin, tää olikin mielenkiintoinen taksi tämä, koska täällä pystyy osallistujat valitsemaan, että kuka sitä kyytiä ajelee. Jostain syystä ei nouse ilmaan tää taksi. Mistäköhän se nyt johtuu? Liikaa kyytiä tai you have no control, eikö no control. Kyllä mun pitäisi olla mukaan kontrolli, mutta ei se lähde liikkeelle. Kuulkaa ihmiset, nyt mä pudotan teidät kyydistä sieltä. Hei, nyt mä pääsin liikkeelle. Hitaasti, huomaatteko te? Pikkasen mennään jo. Aika kaikki lähtivät pois. Joo, mulla on tosi kuritonta sakkia. Tuolla joku seisoskelee vaan. Okei. Mä laskeudun takas alas, koska jos joku jää... Okei, mä tein toisen taksin, jonka mä sain liikkumaan, niin mä tuon sen tähän lähelle. Mä koitan laskeutua takaisin.
takaisin. No niin, nyt me ollaan 22 metrissä. Nyt kaikki ne, jotka sijaitsee tuolla Irmelin taksissa, niin koittakaa löytää jakkara, missä istutte. Siellä nyt esimerkiksi Touko vaan kävelee. Siis te voitte pudota matkalla muuten. Markku ja Touko kävelee. Noin, koittakaa löytää jakkara. Täällä edessä olisi tilaa vielä. Ups. Joo, mä nyt nousin vähän ilmaan, mutta kyllä te voitte kyytiin edelleen hypätä. Touko istuu jo. Markkukin kohta istuu. Siitä löytyisi tuo Markku. Noin, istrahtelepa. Markku lähti pois. Noin. No niin, nyt on jo Seppo vielä johonkin taksiin kyytiin. Tökkää taksi oikealla mäpellä ja sieltä sitten valitset että kyytiin. Lähtikö sun taksi Irmelle liikkeelle jo? Äsken lähti, mutta sulla ei se enää lähti. Nousee. Hyvä. Asku jäi taas. Nyt mä laskeudun Markun päälle. Noniin. Seppokin on kyydissä. Hyvä. Onko meidän taksi sitten valmis? Ehkä me ollaan. Niin. Meillä on Rado jo online odottelemassa, että koska me päästään hänen tykö. Täytyisi vissiin pistää vähän lisää faarttia. Mä tuun kohta. No mulla nyt ei kyllä lähde mihinkään.